Seuraavaksi Espanjaa edustava Osaser Egosa. Ja nyt taidetaan mennä ensimmäistä kertaa tässä kilpailussa yli 13 metrin. Eipä mennä ekaa kertaa, koska Caroline Juun avaushypyn mitta 13.30. Before Egosa, Caroline Ju out of Germany first attempt 13.30. While waiting for the results, let's go back to the women's triple jump. Hän on siis Espanjan Osaser Egosa. Ennätys tältä talvelta hallissa 13.47 avauskierroksella, vain 9 sentin päähän siitä 13.38. Ei muutoksia kärkikolmikossa. Liettuan Aina Grigsaite 13.83, toisena Espanja 30. Next up, Osaser Egosa from Spain, currently second in the competition with a first round result 13.38. Tämä ei näytä paremmalta pidemmältä kuin tuo avauskierroksen 13.38. Liettuan Aina Grigsaite aivan omilla luvuillaan toistaiseksi tuolla avauskierroksen hypyllään 13.8. Looks to me that Osaser Egosa did not improve in this third round. So her best so far in the world. And Osaser Egosa, Espanja, Spain. Hän on edelleen kilpailussa kolmantena tuloksellaan 13.38. Nyt mennään 4. hyppykierrosta. Ei muita muutoksia kuin että se, että Tampereen urheilijat 38 seuran Janika Jokinen on myös saanut tuloksen 11.46. So on the first attempt at that height.